Joo, kyllä tuli äkkiä. Äkkiä kiehu vesi, mitä kun se oli termarista otettu kuuma vesi ja valmiiksi kuuma vesi ja mä panin tuommoiset reilumat tulet, niin tää on tää Jukola Motti. Varmaan monet tuota jatkosotajutajasta tunnistaa tämän paikan, mutta nyt se kyllä kiehuu niin paljon, että äkkiä mä otan tuota tuon, jatketaanpas kohta. Eli tästä se lähtee taas. Nyt se on makaroni toisella seassa ja sitten tämmönen Expedition Meal. Mikähän tää on kuskus? Katsotaan tuolla valossa, niin mä näen paremmin mikä kuskus tämä on. Joo, eli kuskus and chili. Mausteinen kuskus kasvispata, tämmönen. Joo, tuolla kävin tuossa änäkäisen linjalla ja oli vähän hankalaa, kun siinä oli semmoinen 200 metrin pätkä semmoista liejua lillinkiä ja en ole tuolla vingillä aikaisemmin liejussa ajanut, että piti olla vähän niinkä, olisi sanoa, että kieli keskellä suuta, mutta kyllä se nyt meni ja tulikin sieltä pois, mutta oli vähän niinku semmoinen, että kun se oli epätasainen vielä, lumellakin olisi helpompi ajaa. Luntahan tullut eilen tännekin. Lieksa oli tullut 10 senttiä, niin terve vaan Marko sulle ja Markulle kans, ette nyt kerennyt lähteä leikkimään, ei kun ajamaan mun kanssa pihalle, kun teillä oli niitä omia hommia, mutta ei sille voi mitään. Ja kirjankin palautin joo ja Marko, että toivottavasti tyttös antoi sen sulle. Tähän mä meinasin nimittäin, että tähän voisi jäädä vaikka yöksi. Tähän on niin mahtava paikka tämä, kun on savuhormit ja polttopuut ja veskit ja kaikki aamupalvelut löytyy ja silleen, että sä, paitsi se järvi, änäkäisille pitäisi mennä sen takia, kun järvi on siellä. Kiehuu niin rajusti taas, että jätetään tämä sytykkeeksi tänne näin ja mä alan syömään nyt, eli mulla on tuossa lohileipää vielä eilisiä eväitä ja sitten kaakao tulossa ja tälleen, niin kyllähän työtä mä olette nähnyt tämän Jukolan Motin. Tässä on ollut aikoinaan se koulutuskeskus. Täällä on Suomen lippukin, niin kuin kuuluu tietysti ja tälleen. Joo, mutta tämmöistä tällä kertaa. Ja ei tässä ihmeitä muuta kuin, että Lieksan läpi mentiin ja lunta tuli yhdessä vaiheessa. Ja nyt olisi matka tonne Kuhmoon. Ehkä menee sinne Kieppiin yöksi sitten. Aamupala on ja sauna taattu. Moi moi. Joo, se on semmoinen homma nimittäin, että meinas, että täällä yksin saapi ajella vain tai joutuu, tai miten se nyt ottaa, mutta nyt on moottoripyörä kokkoontuminen taas täällä. Ei ole missään julistettu sitä, eikä tälleen kutsujutaushan tämä ei ole, mutta sattumoisin vain niin tässä nyt meitä on kaksi. Markku ja minä, eli silloin jos kaksi pyörää kokkoontuu, niin kyllä se minusta on ihan selvä kokkoontumisajo. Eli tälle pitäisi antaa nyt joku nimi tälle kokkoontumisajolle ja sitten se tarrakin varmaan teettää. Ilman muuta. Kun mulla nyt ei ole tarraa tässä käsillä, niin se täytyy äkkiä jossain nyt kehittää. Panterolli pitäisi olla tähän tilaisuuteen. Panterolli. Aivan. Voi.